olen Paksi, kaukaiselta planeetalta. Tulin maahan tapaamaan sinua ja kertomaan seikkailuistani avaruudessa. Oletko valmis tutustumaan aurinkokuntaan? Voi että tähdet ovat kauniita. Ei ihme, että monet teistä pitävät niistä, mutta eikö olisi kivempi katsella paikkoja avaruudesta? Ei kun menoksi! Tämä on planeettasi Maa. Huomaatko, että sen toinen puoli on valoisa, toinen pimeä? Maa pyörii. Aurinkoa lähempänä oleva puoli on valoisa, joten siellä on päivä. Auringosta kauempana oleva puoli on pimeä, joten siellä on yö. Maalta menee 24 tuntia, eli kokonainen vuorokausi pyörähtää kokonaan ympäri. Katso, tuossa on kuu, joka kiertää maata. Tiesitkö, että maa kiertää aurinkoa samalla kun se pyörii? Maa ja kuu pysyvät aina yhdessä. Maalta kestää vuosi tehdä kierros auringon ympäri. Mennään ensin lähemmäksi aurinkoa, mutta ei liian lähelle. En halua taas polttaa antennejani. Täällä tulee kuuma. Aurinko on meidän tähtemme. Se on polttavan kuuma ja antaa valoa ja lämpöä. Maa ei ole yksin. Se on vain yksi kahdeksasta aurinkoa kiertävästä planeetasta. Vilkaistaanpa niitä. Kun aloitamme lähimpänä aurinkoa olevasta planeetasta, siellä on ensin neljä kivikkoista planeettaa. Merkurius, Venus, Maa ja Mars. Merkurius on hyvin lähellä aurinkoa. Se on aurinkokunnan planeetoista pienin. Venus on kauhean kuuma. Sen paksu ja tiheä kaasukehä on ihmisille myrkyllinen. Parasta pitää kypärä tiukalla, sillä tämä kaasu on minullekin myrkyllistä. Olemme jo nähneet Maan, kotiplaneettasi. Se on muuten hyvin erikoinen. Se on aurinkokunnan ainoa planeetta, joka on nestemäisen veden, jokien, järvien ja merten peitossa. Ja ainoa, jossa tiedämme olevan elämää. Marsia peittää ruosteinen pöly ja siksi se on väriltään punertavan oranssi. Sitä sanotaan punaiseksi planeetaksi. Katsopa tänne! Marsia kauempana on paljon pieniä kivenkappaleita. Niitä sanotaan asteroideiksi ja niitä on miljoonia. Tämä asteroidivyöhykekin kiertää aurinkoa. Kauempana auringosta on neljä jättimäistä planeettaa. Paljon, paljon maata suurempia. Ne ovat kaasujättiläiset, Jupiter ja Saturnus ja jäiset jättiläiset, Uranus ja Neptunus. Tässä on Jupiter, aurinkokuntanne suurin planeetta. Värikkäät kaasuraidat ovat nättejä, vai mitä? Suuri punainen pilkku on pyörteilevä myrsky, jonka sisälle mahtuisi kolme maata. Tiesitkö, että monella planeetalla on omat kuunsa, saman tapaan kuin maalla? Jupiterilla on peräti yli 60 kuuta. Ja katso Saturnusta ja sen hienoja renkaita. Ne koostuvat miljardeista jää-, kivi- ja pölyhiukkasista. Uranus ja Neptunus ovat todella kylmiä ja myrskyisiä. En tosiaankaan haluaisi mennä sinne lomalle. Nyt olemme nähneet kaikki aurinkokuntasi planeetat ja joitakin asteroideja. Mitäs vielä? Haluatko nähdä lisää? Mennään sitten vielä kauemmaksi auringosta. Täälläpä vasta on kylmää ja pimeää. Hei, tuohan on kääpiöplaneetta Pluto. Vau, mitä nuo tummat kappaleet ovat? Ne näyttävät jättimäisiltä likaisilta lumipalloilta. Hetkinen, yksi niistä tulee meitä kohti. Nyt keksin, se on komeetta. Se on tehty kivestä ja jäästä. Se muistuttaa aiemmin näkemiämme asteroideja. Mutta usko pois, se on aivan erilainen. Tämä on matkalla kohti aurinkoa. Ensi kerralla seuraamme yhdessä komeettaa ja katsomme, mitä tapahtuu. Siinä olikin aurinkokunta. Yksi tähti, aurinko. 8 planeettaa, yli 100 kuuta ja miljoonia asteroideja ja komeettoja. Jännittävä paikka!